50 vuotta ennen Kristusta oli Gallia, muinainen Ranska, aarniometsän peidossa. Sen suuren rauhan rikkoi vain linnun laulu. Ei, anteeksi. Tuo nyt ei tarvitse kuulua asiaan. Siis minä sanoin 50 vuotta ennen Kristusta. Joo, kiitoksia. Juuri noin. Kiitos paljon. Vanha Gallia oli siis aarniometsän peitossa ja siellä vallitsi rauha. Kovien taistelujen jälkeen oli Julius Keesarin onnistunut valloittaa maa ja pystyttää roomalaisen sivistyksen voiton merkit. Niin, 50 vuotta ennen Kristusta oli Gallia roomalaisten miehittää. Koko maa. Ei. Jossain Britanniassa pitää pieni kylä puoliaan valloittajia vastaan. Pieni roomalaisten leirien ympäröimä kylä. Kylän asukkaat. Niin, täytyykö minun oikeastaan esitelläkään heitä? Onko olemassa joku, joka ei tunne heitä? Vai niin, jaha. No hyvä on. Laskekaa kädet jo alas, minä kerron heistä. Tässä suuressa talossa asuu kylän kiistämätön päällikkö. Kauhea Alado Bix. Smirgelin! Minähän täällä käytän kilpeä. Minä olen päällikkö. Menen ostoksille, saat kilven sitten. Sinä voit siivota sillä aikaa. Täällä on kuin sikolätissä. Lähdetäänpä sitten. Ja tässä on kylän laulaja, Trubadurix. Hänen musikaalisia lahjojaan ei aina arvosteta. Joskus ne jopa kielletään enemmän tai vähemmän lempeää sananmuotoa käyttäen. Ja tuossa tulee Idefix, kylän lemmikki, ja Obelixin paras ystävä. Nouna Idefix, pikku Idefix Nouna. Opetan häntä hakemaan hiidekiviä. Hän voi auttaa minua sitten töissä. Tiedätkö, Obelix? Ei niin, että epäilisin Idefixin älykkyyttä, mutta joskus minusta tuntuu, että hän on liian pieni hakemaan hiidenkiviä. Näin viisasta sanottavaa ei ole enempää eikä vähempää kuin Asterixilla, kylän parhaalla soturilla. Hänen seikkailunsa ovat tunnettuja koko maailmassa ja useilla eri kielillä. Hei! Salute! Guten Tag! Hello! Hi! Onni Taoa, Grautso, Convoloko, Ormines, Pakariko! Mutta te varmaan ihmettelette, kuinka pieni kylä, jossa on kourallinen sotureita, voi koko ajan vastustaa roomalaisia valloitusjoukkoja. No, se on taikajuoman ansiota ja sitä valmistaa tietäjä Aquavitix. Se antaa yliinhimilliset voimat niille onnellisille, jotka saavat maistaa sitä. Sinä et saa tätä, Obelix. Sinä olet jo saanut taikajuomaa loppuelämäksesi, kun putosit taikajuomapataan lapsena. Lapsena, kun putosin pataan. Katso roomalaisia! Kentaurio, onko hyökkäämisessä mitään mieltä? Mehän tiedämme, mitä tapahtuu. Nuhan eivät ole ihmisiä. Eivät. Mutta Julius Keisar määrää. Kuka tietää? Ehkä tällä kertaa menee paremmin. Partille!
Perkeleestä! Mitä tässä näin kävi? Värväytykää, niin he sanoivat. Ei mennyt paremmin tälläkään kertaa, herra Kentaurio. Menipäs paremmin heillä. On olemassa hieno sanonta. Pot equitem sedat atrancura. Joo. Mutta he tekivät latinasta kuolleen kielen, jos keissar pakottaa meidät taistelemaan heitä vastaan. He eivät ole ihmisiä, Kentaurio. Jotain on vialla. Se on selvä. Jotain on vialla. Sillä kukaan muu ei ole aikaisemmin vastustanut hyökkäyksiämme. Näin on. He ovat jumalia. Ja jumalia ei voi vastustaa. Keesarin on saatava tietää kaikki. Taistelemme jumalia vastaan. Jumalia? Kyllä hullutko mukaan jumalia? Naurettavaa. Mutta Keisar... Mutta meidän on kai myönnettävä, että nuo kyläläiset kestävät sinun hyökkäyksesi. Luulen, että on tullut hetki nähdä tilanne realistisesti. Jos jumalat ovat vastassa, me olemme mennyttä. Huolimatta siitä, että yritän järkeillä rakentavasti ja ollakseni aivan puolueeton, niin tulen kuitenkin seuraavaan lopputulokseen. Jumalille ei kukaan mahda mitään. Ja vieläpä, jos parhaassa tapauksessa olisimmekin tekemisissä puolijumalten kanssa, on tilanne erittäin vakava. Kourin tuntemana esimerkkinä Herkules. Kuka taistelisi Herkulesta vastaan? Herkules. Jumalia ja puolijumalia. Minä todistan teille, pelkurimaiset neuvonantajani, että nuo hullut ovat kuolevaisia, sillä... Brutus, älä leiki sillä veitsellä vahingoita vielä jotakuta. Mutta kuinka voimme tietää, etteivät gallialaiset ole jumalia, oikeassa? Menen sinne itse. Ja annan heille tehtäviä, josta vain jumalat voivat selvitä. Ai! Jos ovat jumalia, minä luovutan. Jos ovat ihmisiä, eivät muuta kuin ihmisiä, niin he saavat tuntea Keesarin vihan. Ja Jupiterin kautta. Ja lupaan teille, että he päätyvät leijonain vatsaan. Laittakaa kuntoon vaunut ja saattue. He puhalsivat merkin. Katso, kuka siellä on. Päällikkö! Julius Caesar haluaa puhua kanssasi. Ai Keesar, tarkoitatko keisaria? Juuri niin. Hyvä. Saako pyölinän ja kengät? Ilmoita kaikille Asterix. Ja ottakaa esiin kilpi.